Ja täällähän me nähtiin, niin kuin lupasi äsken, minun nimi on Ave. Eli nimi on Fallout 4. Tänne mennään Fallout 4 läpi. Me jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin Shoki Poslin. Kykkii täällä ja kahtoo tuota luurankoa. Ikään kuin peilaa siinä elämän kokemuksia ja kuolevaisuutta. Että kuinka lähellä montakin kertaa tässäkin ydinsaasteen täyttämässä maailmassa on käynyt hetki, joka on viimeinen. Tässä on hetkeksi aikaa pysähtyä hengittää, haisteleen tuulta. Ennen kuin taas täytyy jatkaa selviytymistä. Aurinko laskee ja se värjää sun hiuksesi punaisella. Älä mene niin, että laulaa lepuut. Ja mene, että et niin sydämeni viet, mutta me jatketaan siitä sitten. Yhdessä me tässä jatketaan talon autioon. Ja tuota, katsotaanko Jani koton. Huawei. Se on tuota, semmoinen homma kuulkaa, että pystytäköhän peukalla videolla, niin lähdetään lätkyttelle. Se on tervetullut mukaan. Ja me mehän näen seuraavaksi. Good Neighborissa pitäisi periaatteessa ehkä käydä, en tiedä. Siellä on ihan varmasti jotain. Mutta kyllä mä pidän, että se hallusigeeni on se, mikä nyt seuraavana kiinnostaa, koska siellä oli sitä meidän valtti koetta vartijoita oleellista ja olennaista. Olennais. Sissus. No niinpä. We should get going. Go Gavi. It's your birthday. Go Gavi. It's your birthday. I don't give a damn if it's your birthday. No niin. Sitten tähän puukku pois. Ja tässä on ollut mitään junkkareita. En tiedä saako niin nykyään sanoa. Onko se kulttuurista omimista? Parempi kuin ei sanota. Parempi kuin sanotaan, että lokki lähti kyllä sieltä näin pikkusen nopeaa sitten. Lokki. Lenni, login säteilyttynyt poikana. Jahuu! Meneekin sun taas hampaatkin. Sokille on yksi lujaat hampaat. Kyllä se niin kuin kivi häviää sinne, sokin hammas osuu kivi. Ne on niin monesti osunut, että ne on kovettunut. Hampaat toimii, ainakin minun hampaat sillä logiikalla. Kun lapsena oli ensin huonot hampaat, mutta sitten kun niitä on hakannut erilaisiin kiviin, niin ne on kovettunut siitä. Oho. Ensimmäinen saha, mikä löydettiin koko pelissä. Onko tämä ainut? Tasku suoraan takavaltin kautta. Nyt rupii kyllä hämärtää sen verran, että pidetään pikkusen tahtia yllä ja alla. Parempi silti painaa tuosta, ettei ota edisen takaisin. Mikä se on, mutta mä olin? Consumer Robotics. Onko me tuolla käyty? Hesten. Clear. Kuulosti tutun. Sitten se ei tietenkään tarkoita kaikissa, missä me käymme, että me on se klaarattu, mutta eläys on tulee vielä myrsky. Ui, kullinna. Kohti valoa kuljet. Blanco mac and cheese. Must pay medical. Tää on uusi paikka. Eihän tänne pääse sisällä, jos mistä. Täällä kirjaimista, mistä pääsee. Mä oon käyty kaikki mahdollisuudet läpi. Ei tämä kyllä se oikea paikka. Onkohan se tuo torni? Se täytyy olla Medical Center. Ei näytä ainakaan supermutanteilta. Mutta sä oot puukosta saanut. Tää heitto tapahtuu.
tipahti ikkunasta missä. Pistolilla face, pistolilla face. No, olin just sanomassa, että mut supermutantit tänne näissä sairaalassa yleensä viihtyy, mutta näköjään kunnarit viihtyy siellä, missä supermutantit. Ai niin, sille karville se ase. Karvi, äkkiä. Nyt äkkiä. Miksi se aina on niin hieno? On arkittava. Kokkele tuota, se on varmaan satteessa. Mielenkiintoinen se on. Ei muuta kuin anna mennä. Mene nyt ja hyökkää. Get into position. On him. You got this. Just keep your cool. Katsokaa, kyllä sä tekee nyt sitä vahinkoa sen. Sokilla tulee ihan nuoruusvuodet mieleen, niin kuin olisi salaamin kanssa taas kyliin. Salaamin kärventää poikia kaupungilla. On katso sekin ollut aika ja hauska. Pahan tekijöitä yhdessä. Toinen sen takia, että on niin ylimielinen ja kyllästynyt ja toinen sen takia kovaa. Vähän tommonen ilkikurinen luonteeltaan muuten vaan. Ei voi sanoa, että väliin pitää mennä, mutta oppinut hyödyntää sitä, missä on hyvä. Ja niin, se on salamikin toki tehnyt, mutta se on vaan niin jotenkin. Se on vähän niin kuin silloin semmoinen lapsitähtisyndrooma tavallaan. Se on aina jotenkin ollut niin erityinen, että se ei sitten niin kuin tiedä, mitä on tavallinen. Eikä se olekaan. Se vaan, että se on myös aikuistähti. Ja ennen kaikkea sitä, mutta sairaalassa tosiaan voi olla kaiken näköisiä hyviä lääkkeitä. Vähän kaa. Ulkona on niin paha keli, että parempi mennä lääkitteen ihti. No, mitä se huuttaisi? Meikki. Noniin. Mä oon varhaisen ajankohan pusuu. Onnistu, kun ulkona saa rytisee ja rapisee. Karvi, sä oot ollut niin monessa kansikuvassa, että älä taas yritä. Mulukasi. Aina välillä tuo tekoäly kyllä. Osaako tekoäly runkuttaa? Rukku tunkku tukku tunkku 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 tunkku. Kattokaa, se yrittää kattoa ja oppia. Ei opeteta sille liikaa. Alkaa kuumatta. Alkaa mitä? Yritäpä opettaa tuo tekoäly. Medical May, Medical May. Eli me ollaan jonkinnäköisessä vastaanottoaulassa. Justiinsa tein Setälän kaupunkiin uuden semmoisen keskus, ei nyt keskussairaala, mutta semmoisen kliniikan. Eskoahan kondylooma-kliniikka tuli sille nimeksi ja nyt voi niinku hahmotella, että miltä se näyttäisi sisällä, koska tässä on jotenkin samaa fiilistä, kun mä kuvittelen kuin Eskoahassa. Jos olette katsonut City Skylines-sarjaa. Ei sitä kyllä hirveästi. On sitä nyt ihmiset joku verran katsoa, mutta kukaan ei hirveän tykkäädy sitä. Sanonut, että olisi kiva katsoa enemmän. Mut kivasta on pelata ollut ja siihen tuli nyt tällä viikolla päivitys, tai siis viime viikolla. Viime viikolla. Mikä viikon lopulla vai puolivälissä, en minä tiedä enää mikä nyt on. Ehkä tiistaa. Ja se päivitys sitten korjasi joitakin oleellisia asioita ja ongelmia. Mahdollisesti niin sehän sopii.
Näin niinku pelin julkaisun vuosipäivä oli just mennä viikolla. Nyt siihen myös tuli ilmasta lisää kontenttia, mutta vuosi liian aikaisessa julkaistu. Mutta semmoista se on. Hankala arvio. Varmaan korona osaltaan vaikutti siihen, että se oli 3 vuotta myöhässä se peli. Silloin kun se julkaistiin vuosi keskeneräisenä tai yli vuosi. Minä vuosi sitten, kun kokeilista, niin veikkasin, että kun tämä peli on vuoden kesken niin eräisenä julkaistu vähintään 1,5 vuotta. No, 1,5 vuotta myöhemmin huomasin, että olin itsekin aliarvioinut se ajan, mitä tuommoiseen menneen. Ihan näin maallikkona. Mutta silti ymmärrän, että vaikea on arvioinut. Mutta sen minä tiesin, että ainakin vuoden se vaatii, että se saadaan kuntoon ja siltä näyttää. Mutta keskitytään Fallout 4:een, koska tämä on niin kuin valmiina julkaistu ja syntynyt aikuisen, vähän niin kuin Todd Howard. Sen takia sillä on semmoinen taaperomainen habitus. Freudilainen lipsahti. Luiskahti siis. Tätä on harrastettu. Nukkerovi. Unused. Mä en sitä näytä. Bone cutter. Ja mä en jaksas kantaa kaikkea, niin kuin kirjaimisesti en jaksas. Pitäisikö tuo antaa restore? Risto, otakko liekittimen? Leikittimen. Onkohan se sähkötin kuin hyvä? No. Mä katson sille siitä vaihtoehtoa ainakin jossain kohtaa. Oispa harjani, että ottais pikku poholot tähän kohtaan. Pistolipolo ja niin jännä. Ei myöskään tuo robotin hakkerointi nyt hirveän kiinnostaa aktiivisesti, niin päädy, että voitaisiin jatkella matkua. Onko täällä muuta kuin tämä yksi kerros koko paikassa? Autoforder sanoo hissi. Ja sitten täällä ei ole mitään. Ja mitään ei ole täällä. Ja siellä ei ole mitään. Tuolla ei ole mitään. Siellä on hissi kuhilu. Tältäkö me tultiin? Eikö tänne me mentiin? Emergency. Eli me ollaan kakkosessa ja kerroksessa kaksi. Come on, jos te ette ole 2 vuodessa saanut mitään aikaa muuta kuin sotketuksi paikat pahemmin, niin uskokko se ihan oikeasti? Oho. Tuo ei kuulostunut hyvältä. Theater district. Restricted district. Tuollako se huutella? Restricted district. Microscope, gyroscope. No, kopelo. Käydäänpä yläkerrassa katsoa, oliko se siellä sitten. Mukelsi. Mä kyllä sotkin sen viesti. MSP. Dupa. Pad. Onko tää joku pusla taas? Ole pieni Nalle vain. Lasten kanssa en viihdy lain. Olen pieni, olevan pörre. Lapset mua pelkää ihan saatanasti. Jos on yhtään järkiä päässä. Puhuva karhu. Ja karhu ylipäätään. Noniin. Eikö tässä teitä Lauri Karhuvaara varoittanut jo Pöllölaaksossa? Pöllölaakson aarre. Sillä on minuuttimiehen ryysyt päällä. Annetaan sille ämpärin haltua, se on perinteinen minuutin haltua. Siinä ei mene kuin minuutti. Tarvitaan kyllä kovempaa rautaa. Joten paras olisi ollut aloittaa sillä puukolla, mutta
Toimaapa se näin. Otakö heti kukkerpalli. Sitten tähän mankasta taustamusiikki. Vielä sitten ei arvaa, että täällä tapahtuu. Siellä se robotti taas kuuntelee vaan Salovaaraa liikenteessä. Että niin maailman loppu tulee ja siltikään ei satana radion vaan saa loppuun. Pertti Salovaara pois radiosta. Voitte uskoa, että jossakin on Paavo Väyrynen pyrkimässä vastuutehtäviin. No niin. Kaves. Yksi kappale. Going. Tells. Hells bells. Kave. Nice. Ai se oli save. Safe. Haven. Ei siis avannut. No? Ei se mitään. Meillä on oma keinomme. Sitä voit, se oli auki. Eikö sillä vaan ollut mitään? En minä enää tiedä, mitä me on avattu, mitä me on suljettu. Ainakin astia. Ave yrjönä mukka. Hei. Päät ylös. Pitääkö lähde hiipimään? Liekiti. Mä en tattu kuumeri sille kanssa. Miksi meillä on tämmönen? Ja miksi meillä on tämmönenkin? On toinen hyvä kysymys myös. Traviksosta on tullut kyllä heti sietämättömän kuulunut näkyy. Niin kuin se kuulostaa sitä ääninäyttelijältä, joka niin kuin esittää tämmöstä tyyppiä, joka esittää tuommoista tyyppiä. Ymmärrätkö? Se kuulostaa feikiltä, niin kuin se onkin, mutta minusta tuntuu, että se ei olisi tarkoitus olla. Mutta koska se ääninäyttelijä feikkaa, niin se kuulostaa myös itse feikiltä. Se ei kuulosta kuin uskottavaa. Äläpä sihtaile minua siinä, että kun kuuntele mulle mulla sanomista. Jos sä saat kätteen vedettyä tämän panssarin palan, niin sehän suojaa sun kättä. Kattokaa nyt silloin hanska. Tuohan näyttää ihan semmoiselta Nintendo Power Glovelta. Paitsi että tuolla ei voi soittaa kaukopuhelin. Laittakaa kommenteihin, jos on ollut teillä Power Glove. Tai joku muu tämmönen Nintendo tuota noin, niin mikä se on lisää tarvike, joku random, koska Power Glove oli just yksi semmonen niinku juttu, että se ei vaan niinku ei sitä julkaistu sen takia, että kuviteltiin, että se toimii mitenkään, se oli vaan gimmicki, mut se tuli legendary, niin Nintendolla oli silloin paljon, meikällä oli Game Genie, joka ei kyllä varmasti ollut mikään virallinen Nintendo-tuote, mutta jostakin hiton postimyyntikuvastosta mä, mikä hiton kom se oli, mikä silloin ilmestyvän postimyyntikuvasto, joka lähetettiin kotiin ja perukiasti ansaksi lapsille, jotka tykkäsivät Nintendosta ja ostivat Game Geniesta tilalla. Vanhempien lupaa piti olla. Tai vähentää, miten väärentää niiden nimikirjoitus. Mikä ei sitä tekemästä, niin ei mikään. Any case. Game Genie. Jos jollakin on ollut tuota se painajaisesti VR-laitin, kertokaa ihmisiä. Miten te näette tätä videoa kahtoa vielä? Eikö teillä ole mennyt näköistä käyttäessä? Game Genie. Voitte googlataa, että mikä on Game Genie, jos ette tiedä, kun sitä on vaikea jotenkin. En mä tiedä, onko sitä vaikea kuvaa. Mutta kun se ei tee sille oikeutusta sille, kun se oli semmoinen lipaari, jossa oli semmoinen pieni kasetin tynkä. Ei se, sitä on vaikea kuvaa. Sitten se vejettiin siihen Nintendo-kasetin päälle.
ja sitten työnnettiin se. Tämä kuulostaa niin kuin joltain hito viidesluokkalaisten valistukselta, mutta sitten se kuitenkin työnnettiin sinne luukku, kun oli ensin puhaltanut sen puhtaaksi. Tietää. Puhtaus on aina tärkeä, jos suhkaisi ennen ja jälkeen. No niin. Nintendo Hygieni. Mitä tapahtuu? Mitä hittoa? Yhtäkkiä sokiva meni toiseen ulottuvuun. Koki itseänsä kolmannesta persoonasta. Mikä helvetti? Kattokaa nyt tota. Onko tuo olevillinen niinku vauvan ruumis? Niinku... Mikä vesipää se on ollut? Ei millä pahalla jos jollain on, mutta niinku... Todd Howard. Mitä helvettiä? And again, it just works. Erikoinen kaveri, pakko myöntää. Pakko myöntää. Ja sitten kun se Game Genie oli siellä sen kasetin kädessä ja se tungettiin sinne laitteeseen, niin sitten se laite, kun siihen piti laittaa joku koodi siihen vehkeeseen, ja se ei tietenkään tukenut läheskään kaikkia pelejä, se tuki vaan lähinnä suositumpia pelejä, joita mulla ei ikinä tietenkään ollut. Sikäli hyödytä ostos, mutta aikana ennen internettiä, niin mistä se olisi voinut tietää, ei ne siinä mainoksessa luetellut niitä pelejä, mitä se tukee. Siinä annettiin ymmärtää, että se tukee kaikkea. Että sä voit saada mihin tahansa peliin tyyliin loputtomat elämät, jotta, koska se oli se vitsi siinä, että sillä pystyi aktivoida cheate. No ei, niihin mihin se tuki, niin se kone sitten luuli, että siinä kasetissa, mikä sulla on se pelikasetti siellä, niin on vaikka avattu joku ominaisuus tai muuta. Se käytännössä hakkeroi sen kasetin siellä ja sitten tuota... Sillä töin, niin hommasta tuli heti metka. Kai myö hissillä sitten vielä kokkeleta, mihin sillä pääsi. Ai hissillä pääsi, okei. Kun alaspäin. Alaspäin ja yhteen ja ympäri näin. Siellä on toinen hissi. Katsotaan. Ei se saa, mihin se menee. Näissä hisseissä on mitään tunnistuskeinoa siihen, mihin suuntaan se menee, tai mikä kerros on. Tää vaan summassa astua ulos. Taas yksi power armor. Niinku... Ok, mutta... Se varmaan nousee tuonne armorin kyytiin, jos se niinku havaitte. Onko niitä enempää? Sitähän mä oon nähnyt mihin. Tälläpä se selvii ne helpoita. Siellä kurkistelee arvittavasti yksi. Ei, miellyttävästi. Miellyttävästi. Se tuolla kaverilla räjähti pää. Apua, minunkin pää räjähti. Noniin. Vilo. Toinen puffu viittaa. En tiedä mikä viittasi tämähän. Varmaan niinku nykyiseen terveydenhoitojärjestelmään jotenkin otetaan kantaa tässä. Odottelen tässä, että pääsis julkiselle puolelle hoitoon. Voi jo varaa mennä yksityiselle. 200 vuotta myöhemmin. 200 years later. No niin. Ja niille, joilla on varrakevä yksityisellä, niin niille maksataan tukia siitä, että ne jatkaa siellä käymistä. Sanoisin, että vittu, mutta en kehtaa. En kehtaa. Täällä ollaan kuitenkin pitämässä mukavaa aikaa ja ei vie tuottamisen tosiaan murheita. Renkutetaan ja höpötellään, voi menemään. Ei mietitä ollenkaan ikävän juttu. Yhtä. Rahaa kirjaimisesti, että justiin se on oikein tuput, että noin helppoa se olisi, jos olisi. Tietty, ihmisryhmä kuuluu.
No niin. No point in leaving that for the scavengers. Left arm. Nyt pitäisi saada oikeanpuoleinen karvikselle. Toisaalta osaa sillä tässä power arm. Tuonne kunneri. Kunneri skini. Karvi. Psst. What do you need? Got it. Ota sinänsä, kun minä en halua. There's no way. And it, again, it just works. Ei. No. Jos mä näytän mallia sille, niin ehkä se sitten tajuaa, että miten siinä kuuluu mennä. Katoppa nyt. Näetkö tarkka? Täältä takaa kautta. Se auki ja tuosta. Painat itsesi sitä vasten, niin se auki ja alumatsa. Kokkelepa. Painat sitä takapuolta vasten itsesi. Come on. Voitko? Naiset ja herrat. No. Pakko myöntää, että oli ihan hieno hetki, mutta... Niin kuin sanoin, tässä pelissä ei montaa sekuntia olisi kestä. No niin. Molemmille omat asemat. Voi telakoitua yhdessä sen. Hetki, niin mistä? Tuonne päin. Tää hemmettelä. Vertibirdi tulee. Katoista läpi vai onko se ollut alusta asti siellä? Onko se tämän sairaalan joku mainoskikka? Ehkä tuo ruumis ei kuulu siihen. Olen Palle Papukai ja minä syön vain markkoja. Siellä. Leather chest piece. Eipä tarvitse karvisella nyt olla... Käsipanssari ja koko panssari. Ajaje, koko panssari, ajaje. Hello. Who describes army? Lönttärö, siinä löntöstä nyt sitten menemään ihan niinku. Ihan niinku. Olisi taas 60 luku. Hermanni Augustella voimaharraskassa silloin urheili Pitäjänmäellä tuon. Mikä hitto se on siellä se kentän nimi? Siellä kun on se vaseliinipatsas siellä. En mä muista, oliko se tummeli vai mikä se oli silloin, kun niillä oli se mainoskampanja. Any case. Ei nyt harhauta ihan kokonaan. Restonista vaan tuli vähän mieleen, että voimaharraska päällä se. Just se vaseliini ajaa, kun se on niinku, mun mielestä se on tehty jostain kumista tai sitä lateeksesta se veistys, mikä ei niinku ole ehkä nyt tavallisempi veistysmateriaali, mutta sillä se ottaa huomioon, että se esittää jättikullia, niin sillä se on looginen. Tai kai se on niinku dildo olevina tai jotta en mä oikein tiedä. Pitäis katsoa, googlata, että mikä se on sen nimi siellä. Jos se on joku jelly dildo, niin mikä se sitten anna aika hyvä vinkin siitä, mitä se esittää. Anyways. Sweet. Se ei ollut tummelia, se oli jotain vaseliinia, millä ne sen voiteli. Hermoni kun liukui sitten sitä alas siitä. Siitähän oli hymy ja seiska ja kaikki niin kuin ulkopistossa kirjoittamassa pitkin viikko. No niin. Bonnie's Holote. Asiaan takaisin. Wayne. I'm leaving this Wayne's message world. With Marcy in case you come looking. Though I pray you don't. The military took over the hospital, and everything's gone to hell in the city. MRE.
are dying every day. And most of the time all we can do is watch and try to make them comfortable. Makrinetilisonaattori. One of the other nurses told me she heard a radio signal that sounded like you and your purkasta. I don't know if it's true. Salami tietäisi. You're still out there. But we've got a way out. And I'm gonna try to find you. We got a way out. Ajatellaanko viis. Otetaan se lasi, jos se on joku avain. Avainpakori tai headboard. No. Tarvitsi siinä ruveta. Mihinkä tämä vie? Takaisin vai tokaisin? Koppi. Ollaan vain ja kokkeillaan. Yhtäkkiä dynaamis. Tuon kypärähän sitä voisi tietenkin ottaa pois, niin se olisi vähän tämmöinen tunnistettavammassa muodossa sitten meille tutummassa hahmossa. Ryskä rupesi kuulemaan. Prestohan voisi sinänsä hypätä tuosta nyt alas, milloin tuon haarasta. Saisikohan se jotenkin komennettu? Uskaltaa alkoa päätä nyt, kun elää satana reijältä, mitä... Mä ymmärrän, että sieltä ei näe kovin hyvin ulos, mutta... Joku rotiintoloukka. Ristohan jaksoi nyt kantaa kaiken, niin me voi ottaa vaikka tuo telekkari tästä mukka. Onkohan tuo Akai? Vanhat japanilaiset kuvaavat oli kyllä parret. Anyways. Kuvaa putki. Semmoisen uuden kyberpunk-skenaarion kirjoitin vasta, niin siinä on paljon kuvaa putkia tietenkin ja roikkuvia johtoja. Vähän niin kuin kasarikyberpunkissa, mutta se on nykyaikainen. Siinä vaan selitetään tavallaan se, tai eikä tavallaan vaan minun mielestä hyvin. Miten voi olla niitä niin paljon kuvaputkia ja muita siellä sitten myös modernien juttuja, niin kuin robottikäsiä ja semmoista lentäviä autoja seassa, jotka ei ole niin yleisiä kuin kuvitellaan, mutta kuitenkin. Se on mukava kirjoitella. Joskus kun pääsis pelaamankin. Ei ole kyllä 2077 ehkä niin hyviä juttuja kuin meidän kampanjassa. En tiiä. Haaste otettava vasta. Pitää ostaa se sitten, kunhan saa lisää reineen sen 30, niin mä ostan sen. Ja voin tehdä sarjan, jos haluatte nähdä. Sokiposliina Night Cities. Kuulostaa ihanalta jo nyt, vaikka teille sanoo. Minä sanoisin nyt, että mistä heittää siksi ja sitten tässä, että tulee valo. Valosamppa saapuu. Ja ehkä keli kirkastuu, koska sen vuoksi me alun perin mentiin edes tuonne toimistolle, että saatais odotella, että sajee vähän hellityypiä. Eli täällä katolla nyt sitten mitään muuta kuin tuo hissi alas. Kai täällä niinku pääluuttia oli yksi hämmentin holokasetti ja Reston Karvin panssari. Tällä puolella ei sitten oikeasti ollut. Pääsi täältä johonkin, mutta ei oikein mihinkään. Täällä on vain tämmöistä mössöä ja massaa. Pelipymössöä. Parempi se on nyt, että lähdetään vaan hiteeksi. Itse voidaan vielä vähän tämmöistä maisemaa poimia. Tuossa on jotakin. Kuvitelkaa siihen vähän, että tuo kaikki olisi toiminnassa ja muutama aava lentää, niin sehän on aivan supernuukki. Vähän enemmän ehkä torneja voisi olla, vähemmän mehtiä, vähemmän Reston Karvita ja enemmän sokiposlia. Utuunen aurinko nousi. Utuulie.
Mihin toi niinku yrittää johdattaa tuo markkeri? Todd Howardin markkeri, johda sinä meitä. Näytä se suunta mihin. Ui jumalista. En olekaan sneakissä. No. Se olisi voinut tietenkin päätellä siitä, että se ampuu kohti, mutta kun mä oon tottunut, että ampuu restonia kuitenkin aina. Ei sitä koskaan voi tietää. Oh fuck. Steampack ei riitä, kun putua katolta alas. Mä luulin, että me oltiin vielä siinä korissa, mutta... Luodilla ei ole korin väärti. Mikä hemmetin? Even without any pieces of power armor, frame provides a variety of advantages, like increased carry weight, greater melee damage, and ability to fall down like an idiot without dying. Ok. Nyt me tiedetään se, että siellä on hamsterin leijerit. Otanpa uudestaan. Otanpa. Eli kun ne tajuu, että me ollaan täällä, niin ne ei oo enää siellä. Missä ne on? Missä ne on? Tuo. Tuo kyllä kuulosti kovasti siltä, että nyt Preston meni alakerta. Ei, mistä se tuli jo? Ehkä se oli vaan tuo ukko. Näytetään, mistä kana tulee. Ei ole oikeasti tarkoitus. Ei ole oikeasti tarkoitus. Kiitos vain. Kiitos vain avusta. Apusior. Amulilium. Mutta tästä on mennyt takaisin pirttiin, eli pirtekseen, ilmeisesti. Eli siksi se näyttää tänne, kun... Mikä ticker tape? Ticker tape lounge. What? Salaamit radiis. Mitä on siellä lisää? Mitä on siellä lisää? Jossain. Tuolla. Legend. Mutaatoitu kuitenkin, eikö ollut kertalaikista. No, ylläpä nopea väistelemme. Aina kun oli kohdalla ja laukasin, niin se olikin eri kohdassa. Tämä tärisee tämä koko talo. Yleensä se tarkoittaa Deadpoolta, mutta... Jeez. Mistä asti silloin tämmönen lamppu on tuossa? Mitä hemmetti? Sinitahan. Meillä on näköis jotain Smurfin mälliä. Smurfin ryyppyillä on jälkeen. Näyttää tuolta lattia, kun se on oksennellut pitkin huoneet. Meikä smurfaa ihan just. Smurf! Oh, smurfasit pitkin lattia. Eikö mä smurfasin smurfille? Eikö se ole lattialla? No mutta smurfi. Lattia on eri asia. Oi smurfi, meikä kahta smurfaa uudestaan. No niin. Jotenkin mä epäilen, että tuolla ei tule käyttöön. Smurfi. Belgian lahja. Ja. Nyt kyllä paino on liittynyt joku kriittisen rajan. Karvis, sullehan pitäisi nyt olla sitä sapasiteettia. Toppa nukkakin.
Rad-powered. Rad-powered. More than meets the eye. Rad-powered. Robot in the sky. Nocturna. Eiköhän niistä ottaa se, kun on niitä vähän myypelöi. Myypelöi. Annetaan paino mukaan. Kakan näköistä ruskeaa. Etkö muka voimaharniskas jaksa kantaa tuo enempää? Ootko nää 3-vuotias lapsi, jolla puuttuu 2 jalaa? No? Kyllä se vähän auttaa. Hyi saatana. Hacksaw. Du-du-du-du-du-du-du. I'm loving this loot. Siinähän meillä olisi cooking station myös. Onko näillä tahnoilla pitää smurfia? Mä täytin smurfata ne äsken. Anteeksi, meikä smurfaa. Mirjelurk. Niitähän on piisen. Niitä kyllä on piisen. Koiroa. Onkohan tuosta kuningattorista askelua jotakin? Joku muuta kuin pihvi. Tai sitä munasta. Toi Deathcloth. Siitä meillä on joku askelukki. Soppaa niin, ettei jalka toppaa. Ja kommandopukku pysyy kynsissä. Ylös vai vasemmalla vai sivulle vai sisään jollain. Täällä ei tänne ollut mitään. Vai pääsikö tästä vielä jatkaa mennä? Ei. Tää on vaan tämmönen parvi äly. No niin. Sittenpä siis mennään tänne. Taito. Miksi sitten kuuluu tommonen revolverin rullan ääni, kun mä otin puukun kätteen? Niin tuosta mä sen ymmärtäisin. Ei se nyt kuulu. No. Mysteeri toiselle päivälle. Tai varhaiselle vuorokauden ajan. Meidän aikamme alkaa olla täynnä tältä erää kohta. Katsotaan, löydetäänkö me vielä tiemme ulos. Stogie. Eikö se ole... Stooges. Oh la la la. Stoogeser pum fara fara pichipa. Mikä se olisi? R&B. Theater District. Se olisi ainakaan. Stoogie. Näyttää, että täällä kyllä ei ole mitään. Joku tommonen herrasmieskerho täällä on ollut. Ei oo, ei. Ei kutirätin nurkkaa on jäänyt jäljelle. Ei kyllä tarvi ollakaan, mutta sillä ei tarkoita muuta. Kuvainnollisesti. Vanha herrasmieskerholainen sanonta. Ei väliin astuukin nurkkaa nävykö. Risto hoittaa homman kätti. Niin. No niin, ollaan pihalla, mutta missä? Se selvinnee huomenna, minä epäilen. Me ollaan, en tiedä missä, mutta niinku korkealla. Näinhän tiedättekö kuvia ja tunnelmia, niin kuin sanoi Henrikselin aika. Kahtakaa nyt tuota.
Jos teitä kattoo kukkaan ikinä noin, niin kuin tuo kattoo noita tuo Doni itseä, niin sä oot löytänyt hyvän kumppanin teidän elämään, paitsi jos se on koira, koska koira todennäköisesti haluaa vaihtaa syömistä. Se kattoo yleensä. Anyways, kiva kun liityt seuraan. Tuossakin on kumppanipotentiaali. Laita kommentti, jos on näkemyksiä ja tuota peukaloa, jos tykkäämässä todellisen elämän neuvosta, mitä välillä tulee, että kun iän myötä oppii tämmöisiä asioita. Ja tuokin, niin kun katsoo tuota rakennetta, niin siitä on ihan molemmille. No niin, no ei siinä mitään. Tärkeintä on, että me nähdään ensi kerralla ja jatketaan siitä, mihin tällä kertaa jäätiin. Se on kuitenkin kiitos ja näkemiin.